No niin, ollaanko myös suorassa lähetyksessä, hä? Kyllä ollaan. ATK:ssa. Vaatas, tulehan tänne näin. No mikä ette? Mikä jo? Hyvää vappua, toverit. Punatähdet haluaa ilahduttaa ystäviään pienellä vappusikermällä. Nimittäin vaikka tällä hetkellä fyysinen etäisyys on meille vaikeaa, niin pian koittaa aika, jolloin sosialistinen läheisyys on jälleen mahdollista. Tässä odotellessa laulamme noin 5 kipaletta, joista ensimmäinen kertoo mistä? DDR:stä. No niin. Tämä kertoo siitä maasta, joka toi meille kultamitalit yleisurheilussa ja hiihostakin 1970-luvulla. Tämä kappale kysyy, tiesitkö tämän DDR:stä? Nyt olisi presidenttinä taas eroa kerran tarjolla meille, mikä se vuosi on. 24. Mitä? 24. Niin, silloin on Väyrynen tuossa tarjolla. Lauletaanpa Puomo Väyryselle. Häneen ei tarttu korona, ei tarttunut SARS, ei tarttunut Ebola. Ja siellä se jyskyttää menemään. Tämä nimi on Tanssi kuin Väyrynen. Nyt siellä kotisohvilla! Nouskaapa seisomaan! Ja lähdetäänpä hieman tanssimaan! Tämä on diskomusiikkia! Kaikki tietänsä väistyä saa.
unioni murentaa. Aika pohtia sitä, että miksi Suomen idänkauppa ei vedä ennen. No ei, kun sulla... sosialistinen lähetys. Onko se nyt seuraavaksi? On. Ihanaa rakkauslaulu. Ei. Ystävät, toverit, seuraava laulu sai tänään kantaesityksensä maailman ensi illan SAK:n virtuaalivapussa. Nyt se saa toisen esityksensä vielä keskuspuisto livessä. Punatähet toivottaa tämän myötä meille kaikille pian koronavappaata elämää. Tämän laulun nimi on Sosialistinen läheisyys. Se koittaa sen jälkeen, kun fyysinen kapitalistinen etäisyys on ohi. Tämä menee näin, ootteko valmiita? No niin, yes. Soittakää. YK-koneen. Jokassa, toinen on kaupan kassalla. Sinä tipsiä asenna, toinen ruokkii vanhusta. Tänä maljat nostetaan, työn sankareita muistetaan. Mitä oli ennen koronaa, sai silloin toveria koskettaa. Sai ottaa hokkoisen tulosta ilman
niin, nyt meillä seuraa sitten. Nyt vihdoin päästä Itäkaupunkiin. No niin, uusi sovitus, pojat. Jännästi vaihtuu koko rytmi laji eilisestä. No niin. No niin, soitetaanpa nyt hieman muistoa Clearin kaupan kaikille idänkauppamiehille, jotka muun muassa Tiklas Oy:ssä, nykyisessä Lassila Tikanojassa, möivät nailonpaitoja Neuvostoliittoon. Vastineeksi saatiin sementillä täytettyjä sinkkiämpäreitä. Se oli hyvää kauppaa ja sen avulla Suomi vaurastui. Mutta se ei ollut vailla hintaa, sillä nämä urheat miehet uhrasivat usein terveytensä. Koko fyysisen rappansa panivat peliin idänkaupan puolesta. Tämän laulun nimi on Clearin kauppa. Ja tässä Väistö Punander soittaa saksofonia. Väistö, ootko valmiin? Ja bassossa hänen veljensä Uljas Punander. Ota hetki. Väistö laittaa neuvostovalmisteisen saksofoninsa vieseen. Näin saa, se kun valmiin. No niin, yeah.
Mäistö Punander, taputtakaa kotona! No niin, ystävät toverit, on viimeisen viisun aika. Meidän on aika juhlistaa sitä, kuinka onnemme koitti vihdoin vuosi sitten keväällä. Meidän Drukkok, jos uskoisimme ylempiin voimin, ehkä me olemme tuonne Marksia Lennessin. Rukoilimme Marksia, rukoilimme Ennensiä, tai emme rukoille. Myöskin hieman Leniniä. No niin, hyvät ystävät, toivoimme kansanrintamaa salaisissa päiväunissamme. Olehan päässyt sitä. Mutta emme osanneet toivoa kansanrintamaa, jonka johdossa on 5 uljasta naes. Ei, se oli jo meidän päiväunienkin yläpuolella. Kyllä. Nyt on Sanna Marinit ja nämä johtanut Suomeen aika mukavasti. Lauletaanpa heille yksi meillä on vielä muutama niin vuodenluppaus unohtamatta. Me saadetaan niistä. Kyllä. On luvattu kaikille saapit, jokaiselle perheelle. Sitten oli kesämökit muistakseni. Kuumavasi hanasta pitäisi saada suoraa vahvaa juhlamokka kahvia. Tai saluunoa mielummin. Niin. Sulla enää oljas ruppee juomaan vielä yksi viisi. Hän juopi sullaan voita siellä piilossa, niin no niin, sisällöt sopi kohta kaikki. Rintamaan. Yes. Onko 12.800? Kikkaa tutta. Kansan rintamaan. Kansa vaatii vaan. Aivan niin.